Tervetuloa mukaan seuraamaan suoraa lähetystä Formula 1 maailmanmestaruusosakilpailu kaukaa toiselta puolelta maapalloa. Schumacher, Coulthard, Häkkinen, Irvine, Villeneuve. Starttivalot vaihtuvat. Nyt kaikki irti. Mika Häkkinen. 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 Villeneuve. Schumacher. Frentzen. Häkkinen. Mika Häkkinen taistelee maailmanmestaruudesta. Ja sitten mennään. Mika saa loistavan lähdön. Hyvä Mika. Huippujännittävä tilanne. Mika saa loistavan lähdön. Mika saa loistavan lähdön. David Coulthard johtaa, mutta Mika Häkkinen tulee kovana takaa. Mika tavoittaa koko ajan. Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Sieltä toisten takaa Salo tulee, näyttää, tulee ja ohittaa. Hyvä Salo! Häkkinen tulee varikolle. Nyt tarkkana. Onnistuuko Villeneuve ohittamaan Häkkisen varikolla? Kaikki menee nappiin. Villeneuve jää! Eddie Irvine. Häkkinen nousee. Eddie Irvine jää. Mutta mitä tekee Scotti? Mitä tekee Scotti David Coulthard? Huippujännittävä tilanne. Häkkinen. Scotti jää. Häkkinen. Häkkinen. Mika Häkkinen taistelee maailmanmestaruudesta. Ja sitten mennään. Huippujännittävä tilanne. Jarrupalat hehkuvat kuin joulupukin poskipäät. Jarrutus on tiukka, mutta Mika tietää mitä hän tekee. Hyvä Mika, sieltä hän nousee. Häkkinen nousee ja menee kärkeen. Häkkinen nousee. Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Huippujännittävä tilanne. Häkkinen tulee ja ohittaa Schumacherin. Hyvä Suomi! Hyvä Mika! Sinne jää Villeneuve, sinne jää Schumacher. Mika tulee ja nousee ykköseksi. Häkkinen voittaa! Mika Häkkinen. Tätä ei meiltä kukaan ota koskaan pois. Loistava voitto. Mika taistelee maailmanmestaruudesta. Mutta missä on JJ? Tervetuloa mukaan seuraamaan suoraa lähetystä Formula 1 maailmanmestaruusosakilpailu kaukaa toiselta puolelta maapalloa. Schumacher, Coulthard, Häkkinen, Irvine, Villeneuve. Starttivalot vaihtuvat. Nyt kaikki irti. Mika Häkkinen. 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 Villeneuve. Schumacher. Frentzen. Häkkinen. Mika Häkkinen taistelee maailmanmestaruudesta. Ja sitten mennään. Mika saa loistavan lähdön. Hyvä Mika. Huippujännittävä tilanne. Mika saa loistavan lähdön. David Coulthard johtaa, mutta Mika Häkkinen tulee kovana takaa. Mika tavoittaa koko ajan. Hyvä Suomi! Hyvä Mika!
Sieltä toisten takaa Salo tulee. Näyttää, tulee ja ohittaa. Hyvä Salo. Häkkinen tulee varikolle. Nyt tarkkana. Onnistuuko Villeneuve ohittamaan Häkkisen varikolla? Kaikki menee nappiin. Villeneuve jää. Eddie Irvine. Häkkinen nousee. Eddie Irvine jää. Mutta mitä tekee Scotti David Coulthard? Huippujännittävä tilanne. Häkkinen. Scotti jää. Häkkinen. Mika Häkkinen taistelee maailmanmestaruudesta. Ja sitten mennään. Huippujännittävä tilanne. Jarrupalat hehkuvat kuin joulupukin poskipäät. Jarrutus on tiukka, mutta Mika tietää mitä hän tekee. Hyvä Mika, sieltä hän nousee. Häkkinen.